erinomainen drinkki. Se oli White Lady. Tervetuloa mun kanavalle. Tämä on Territory Films. Mun nimi on Esa. Ja tänään tehdään Whisky Sour. Aivan mahtava drinkki. Se on siis viskipaukku ja siihen tulee myös kananmunan valkuaine, niin kuin tuohon White Ladyinkin. Ja tämä on kyllä todella vanha paukku. Ensimmäinen maininta tästä drinkistä on jo 1870-luvulta, eli tässä on nyt historian siipiä havina. Joo, lähdetäänpä siitä, että mä otan ensin tuon kananmunan valkuaisen tuosta erilleen keltuaisesta, mutta hetkinen. Jäähdytelläänpä ensin tää lasi tästä näin. Niin kuin aina kaikissa drinkkien tekemisissä, niin nehän tarjoillaan todella kylmänä ja jäitähän tässä kuluu, että jäät viilentää tuon lasin siinä aikana hyvin, kun mä tässä sählän tämän kananmunan kanssa. Ja älkää käyttäkö niitä jäitä, mitä sieltä pakkasesta löytyy, jotka on maanneet siellä yli kuukauden. Ja niissä on kaikki maut, kaikki vanhat pizzajämät ja kaikki maut on tarttunut niihin jäihin. Kannattaa käyttää tuoreita jäitä. Mä ostan itse kaupasta jäät. En nyt halpaa ole, mutta saapahan ainakin hyviä jäitä. Mutta hei, erotellaanpa sitä valkoinen kiltuaisesta. Jälleen kerran mua jännittää. Tää ei oo mun juttu. Hajotetaan. No niin, sehän hajosi heti. Näin. Katsotaan, mitä tästä taas tulee. Hop! Tarkkana. Elä yritä. Noin. Ja ei tosiaan tarvitse pelätä sitä, että tässä siinä on kananmunan valkuaista. Ei se maistu. Se ei maistu läpi ensinkään. Se tekee siitä vaan mahtavan kuohkeen pinnan siihen. Taas mulla ei ole paperi tässä. Vemmetti sen. Kananmunan valkuainen eroteltu. Sitten lähdetään tekemään. Tarvitaan shakeri. Siellä oli vettä pohjalla. Sinne laitetaan. Tulee nyt sieltä. Pari jäätä. Mitataan sitruunamehu, 2 senttilitraa. Näin, hop. Sinne. 2 teelusikallista sokeria tänne shakeriin, näin. Sitten sekoitetaan. Sekoitetaan se sokeri siihen sitruunamehuun. Sokerihan ei liukene alkoholiin kovin nopeasti, joten se pitää ensin saada sekaisin. Noniin, ja siitä lähtee. Oho. Kesken lauseet. Ja taas on tyyli vapaa. Näin. Katsotaas. Noin. Kyllä se rupeaa olemaan sekas. Ja sitten tässä vaiheessa lisätään, kuulkaa tänne. Bourboni. Amerikkalaista whiskyä. Mä ei ole Jack Danielsia. Mä en dikkaa sen mausteita. Katsotaan tätä. Sitä 4. Näin. Ja sitten lisätään se kananmunan valkuainen. Mä laitan tästä vaan osan, koska mä en halua tätä ihan kaikkea siihen. No, menihän se melkein kaikki. Katsotaan vähän jäitä lisää. Näin. Ja taas sheikata. Semmonen 15 sekkaa riittää. Ehkä vähän alle. 12 riittää. Otetaan tuo jäähtynyt lasi. Noin. Sitten vaan. Kaadetaan juoma sinne. Näin. Mä itse asiassa aion lisätä tänne pari jääpalasta kuitenkin. Piu piu. Noin. Se olisi siinä. Ja sitten koristelu. Appelsiinin kuorisuikaleita tänne koristeluun. Näin. Se on siinä. Whisky Sour. Jo vuodesta 1870 jotain. Maistetaan. Aivan erinomainen. Tää oli tässä, kuulkaa, tällä kertaa ja seuraavaksi taas jotain muuta. Juokaa hyvin!
Yksi asia jäi muuten äsken mainitsematta, että jos teillä ei ole tämmöistä shakeria, niin hei. Hup. Perus, mikä tää nyt on, takosous tai mikä tahansa hillopurki käy. Sinne vaan ainekset, korkki kiinni ja menoks. Näin. Ei tarvi shakeria. Nice.